Hei kaikki, mä ajattelin pitkästä aikaa tehdä kosmetiikkavideon ja mä en ole itse asiassa blogiin varmaan parin kuukauteen päivittänyt kuukauden suosikki ja ollut niin hektistä, että mä en ole niin kuin mä oon mielessäni ne poiminut, mutta blogiin asti en ole saanut ja nyt mä ajattelin, että mä videolla kerron kaikkia näitä timantteja, mitä mä oon tässä syksyn varrella poiminut ja lisäksi sitten teen vielä arkimeikin semmoisistakin tuotteista, mitkä on kuulunut jo pitkään mun meikkipussiin. Mutta ensin mennään tuoksuihin, koska tuoksut, kaikkien tuoksuelämysten, tuoksumaailmojen, tuoksumuistojen kautta on mulle niin kuin ihan ykkösiä kosmetiikassa ja luomivärit ja huulipuna. Mutta tuoksut, niin Juicy Coutureelta on tullut uusi. Katsokaa miten söpö pullo. Ja tässä on kookosta, valkoisia kukkia, hedelmäisiä nuotteja ja lämpöä. Eli tää on tosiaan kuin se alkuperäinen oma lemppari Juicy, mutta mun mielestä raikkaampi. Pullo on huikeen kaunis. Tämä on varmasti monen naisen unelma tänä jouluna. Mutta sitten toinen tuoksu, joka on aivan huippu myöskin. Mä oon tätä niin kuin, näitä kahta tässä nyt vuorotellut syksyllä ja nyt kun mä sain tän, niin myönnän, että tätä on nyt taas sitten mennyt enemmän tässä kohti, kun sitä aina ihastuu niin kovin, eli Hermes, Twilly de Hermes, Poivre, en osaa sanoa sitä paremmin, mutta punaiset pippurit johdattaa tätä mun mielestä aavistuksen hedelmäistä, kukkaista, on ruusua, on freesiyttä, kirpeyttä, mutta on paljon lämpöä ja Hermesin tuoksut on todella uniikkeja ja ylellisiä, niin tässä on varmasti tyttäreltä mummoillekin, mutta ehkä myös meille aikuisemmille tää on ihan top one. Sitten mä ajattelin esitellä, kun tätä tässä kynsillä on, ne on nyt ollut jo 5 päivää, niin ehkä päistä vähän kulunut, mutta Essien Nailed It. Tää ei ole nyt mikään syyskokoelman niin kuin kynsilakka, mutta tää on niin kaunis tän syksyn luumun, viininpunaisen ja joulun väri, niin tämmönen. Tuntuu, että jokaisella naisella pitää olla meikkipussissa. Hei ja hiusten hyvinvointia. Eli mä olin kerrastaan sen tilaisuudessa ja sain sieltä testiin tällaisen kuorinta-aineen. Tällä siis samalla pestään hiukset. Ensin levitetään päänahkaan ja sen jälkeen laitetaan vettä ja se pesee hiukset ihan rapisevan puhtaaksi. Mut täytyy sanoa, että päänahka niin kiittää, koska tää poistaa kaikki ne hiuslakka ja kuivasampoa jäämät, ihan unelmatuote. Tilautan vähän, mä oon innoissani käyttänyt tätä kerran 2 viikossa, kun käytät ja voit mennä kampaajalle ottamaan tämän palvelun. Eli siellä voidaan laittaa sun päänahka kuntoon ja samalla tehdä kaikkia muita hiustaikoja. Huipputuote. Ja sitten mä ajattelin, mä rakastan yli kaiken Clarinssin näitä Instant Light Natural Lip Perfectoreita. Mun mielestä nämä on lippalmeja. Mä voisin esitellä teille kaikki värit. Tää on mulle pari. Tämmösen vastaavan vähän vielä pinkin mä nyt johonkin toiseen laukkuun hävittänyt. Tämmöstä luonnollista. Sitten poistetaan se. Kokeillaan toista väriä. Tää onkin sitten tämmönen, ajattelin, vähän ruskeampi. Katsokaa, miten kaunis kiilto näissä on. Sitten jos mä katson Inaa, niin on taas hakemista, missä se kamera on. Tässä on tämmönen kylmempi sävy. Sitten tämmönen nude. Katsotaan, miltä tää näyttää. Tästä tuli aivan ihana. Tää voi olla jonkun tumman huulipunan semmonen tasaaja, että laittaa tätä. Kuule oikein ruskeeta. Tätä mä jännitän. Eikö oo kukaan huono tääkään? Miten voi olla? Ja toiseen ruskeeseen.
on hauskaa, kuulkaa nämä ruskeat ja nämä todella sopii tähän syksyyn. Ehkä mä silti kuitenkin valitsin sen itselleni niistä pinkkiä, mutta mä ymmärrän kyllä, että nämäkin toimii. Sitten mennään, kuulkaa, tummempaan. Oi oi, tästä tulee runsasta pigmenttiä. Tätä mä en ehkä koe omakseni. Taas mä en missään kosteus pyyhetty. Tämmönen sävy. Muuten lukee nämä sävyt. Näissä on numerot. Eli kannattaa kyllä, niin kun menette vaikka Sokokselle näitä testaamaan, niin kannattaa testata käteen. Tämä sävy kuitenkin tässä näyttää niin tummalta, mutta huulillahan tämä on ihanan ylellinen ja sopii muuten tämän kynsilläkankaan. Sitten mennään vielä siihen pikkujouluväriin. Sori, kun joudutte katsoa tätä. Oikein. Ai kun tää on virteä. Nyt kun ei ole meikkejä, niin näyttää vähän. Tää se vasta tän kynsilakan kanssa sopiikin. Sävy 18. Ihana. Mutta aiemmin jo kuukauden suosikeissa ollut tää Glam Glow tämmönen supertoner. Tää vilpittömästi mun näitä ihokraatereita pienentää. Mä tykkään miten hirveän freesin olon tää antaa. Elikkä siis vaikka kraaterit on mitä on, ei niitä voi tavallaan pienentää, kun on syntynyt, niin ne saadaan näyttämään pienemmältä. Ja kun ne puhdistuu ja sieltä kaikki mömmöt lähtee, niin ne näyttää pienemmältä. Ja samaan sarjaan on siis naamio. Ja on tullut aivan ihana tämmönen päivävoide. Eli nää todellakin puhdistaa. Sori, kraatereita. Hemmottelee ihoa ja mä tykkään todella, niin kun mä en ehkä käytä aina ihan joka päivä, mutta niin 2-3 kertaa viikossa, että mä saan niin kuin kaikki iholuokset puhdistettua. Koska kuoria ei saa millään isolla rakkeilla kuvaa. Siitä on syntynyt mun kuperus. Sitten lähdetäänkin meikkaushommiin. Eli Raili Hulkkoseltahan on tullut kosmetiikkasarja ja sieltä löytyy tämmönen Pro Glow Primer. Tai sitten Joe Blaskolla on ihan huippuhyvä primer kanssa tullut. Ja mähän oon Joe Blaskoa käyttänyt, kuulkaa. Vähän päälle parikymppistä valonappia, ei parempaa jo näihin. Mutta tässä on nyt se ero, että tämä Railin on tuommoinen niin kuin voidemaisempi. Laitan, kuulkaa, nyt ihan toiselle puolelle sitä. Tämä on ihanan kosteuttava ja tässä on marjainen tuoksu. Ja nämä tehdään Suomessa, eli Helsingissä. Ja luonnon kosmetiikkaa. Sitten taas Blaskon on tämmönen nestemäisempi. Ei tuoksu millekään. Kosteuttaa myös ihanasti. Tykkään molemmista, mutta jos ette halua, että on tuoksua, vaikka se hävipyykin aika nopea, niin sitten Blasko. Mutta molemmat kosteuttaa, eli näistä kuiva iho tykkää. Sitten Skin Treatiltä on tosi ihana tämmönen Brightening Glow Serumi. Mä tykkään tästä tosi paljon. No miten se on nyt noin kuin rasvaset kädet? Eli tämmöstä, eli Kiksi myy tätä. Laitetaan vähän tänne alle. Ai että tää on niin ihana tuoksuna ja kosteuttava tuntunen. Ja sitten milläs on paras meikata? No tällä meikkimunalla Beauty Blenderillä ja sillä aidolla. Mua nyt jännittää, koska mä ennen tätä Urban Decay meikkivoidetta rakastin Smashboxin meikkivoidetta yli kaiken ja mä käyn sitä ihan hulluna. Ja nyt Smashboxilta on tullut uusi, kun mä oon ihan koukussa tähän Urban Decayhin, koska aiemmin mä käytin tosiaan kahta meikkivoidetta, Estee Lauderin Double Wearia poskiin ja sitten sitä Smashboxin, niin tää on riittänyt ainoastaan. Nyt mä pidän pienen tauon, että mä levitän tän meikkiä, ettei joudu kaikkia mun kauheita rutiineja. Kattokaas, miltä se iho nyt näyttää. Tää on ihan uskomaton tää Stay Naked meikkivoide. Siis tää on fantastinen.
siitä tulee vaan niin tasainen ja eikä niinku se peittää kaikki kuperoosat ja epäpuhtaudet. Ja sen jälkeen sitten peitetään. Jäätävän hyvä tää Stay Naked. Ihan jäätävän hyvä. Mä oon ollut näihin aivan koukussa. Joku kestää koko päivän ja jotenkin se iho hehkuu ja on samettinen ja tasainen. Mut sitten vaikka kulmakarvoihin. Mä oon tykännyt ihan hirveästi tästä Koshin. Tässä on tällainen pää. Taas joudun vähän painelemaan, kun ei. Mutta mä palaitan nyt kulmat tässä välillä. Koshia, eli tanskalaista sarjaa, saa tosiaan Sokokselta. Tää on tullut meille vastaikään Suomeen. 002 Grey Brown on tää sävy. Ja tää on niin huippuhyvä. Ja kun mulla on niin monilla kulmakyvillä käy niin, että kun mä vähän, niin ne katkee. Tää ei katke, tää jotenkin joustaa. Ja tässä on niin tommonen terä, että sä saat niin nätisti piirrettyä ne kulmat. Mutta sitten mä oon nyt käyttänyt tosi paljon Lumeiden tätä kulmiväripohjusta ja kun mulla loppui mun lemppari Urban Decay, mutta tää on miltei yhtä hyvä. Se Urban Decay, se vaan liimaa niinku sen kulmivärin niin vahvasti siihen puomeen, että ne pysyy takuu varmasti pikkutunnelle asti. Tää ehkä jossain kohta kestää kyllä päivän, mutta ehkä vähän alkaa meikäläisen rasvaset luomet siellä pakolla. On todella hyvä vaihtoehto, jos ei sulla ole niinku rasvattuvat luomet, niin rumeni. Sitten Essensellä on tosi makea tämmönen. Tää tuli vielä semmosessa karkkilahjatuupissa, vähän niinku crackerit Englannissa on, kun ne jouluna poksauttaa. Mutta tää on tosi kivat siveltimet. Ja näillä lähdetään nyt poskipunaa laittelemaan. Voisin mä ne luomivärjätkin laittaa ensin, mutta mä haluan nyt näyttää Clariessin kaksi. Näitä on monta eri sävyä syntynyt. En tykännyt tästä sudista. Siis tää on tosi hyvä ihmisille, jotka haluu ihan vähän laittaa poskipunaa, mutta itse tykkään laittaa enemmän. Ja mä en ihan ensin niinku just ymmärtänyt, kun mä tällä laitoin, että eikä tuu pigmenttiä, mutta tuleehan täältä. Ne on ihana tuoksu. Ja tää Essensen suti on tosi hyvä. Tai sivellinen. Näytetään nyt vielä sitten tää toinen sävy toiselle. Mun lempparisävyt. Eli tää on sitten Cheeky Pink. Ja tää oli todellakin persikkainen sitten. Cheeky Peach. Niin näähän on ihan makuasioita, minkälaista poskimosta tykkää. Mutta itse käytän aina poskipunaa tai persikkaista poskipunaa ja aurinkopuuteria. Maailman paras aurinkopuuterihan tulee Physicians Formulaat. Tänään mennään näillä. Noin. Eli aivan ihastuttavat nämä Clariessin uudet ja näitä on tosiaan usea montaa sävyä. Mä en nyt muista ihan kuinka monta, mutta ainakin musta 6. Kattokaa miten söpöt rasiatkin. Tässä on mun lemmisävyt. Sitten tosiaan lähdetään niihin luomuhommiin. Ja kun toi Physicians Formulan aurinkopuutari on koostumuksella tosi kermaisen ihanaa. Kattokaas näitä luomipärejä. Ja City Marketeistahan nää löytyy. Joku 20 tää maksaa. Eli mä lähden niin kuin ensin laittamaan tonne aina vaaleita. Mä kyllä mieluiten käytän sormia, vaikka se olisi kuinka epähygienistä. Ja sitten siihen tarttuu tavallaan se sormen rasva ja lopulta se saattaa vähän könttiintyä, mutta mä vaan tykkään ihan älyttömästi käyttää sormia. Ja mä oon ihastunut tähän liilan sävyyn, jossa on vähän kimalletta. No nyt mä taas keskeytän ja mä laitan nää, koska ette te jaksa. Mä laitan tonne sit vähän tummempaa. Miten ihanaa pientä blingiä. Eli luomille tää liila, joka vähän kimaltaa. Kulman alle ihan tätä vaaleeta. Sitten mä sekoitin vähän tämmöstä kullan väristä. Ja vähän tätä harmaata laitoin vielä tonne. Sitten aivan mega hyvä eyelineri on tullut. Lukas L'Orealilta.
laittaa matta, eli ei kiile tuolla. Tällä on niin helppo laittaa. Tällä ei voi mokata. Eli nyt mä laitan tämän näköiset tosiaan. Nyt päästään jo vähän asiaan, mutta sitten tää Physicians Formulan eyeliner, sitä mä laitan alas, koska tästä tulee silleen maltillisemmin. Mä en halua tänne pikimustaa, vaan semmoista pientä tummaa harmahkoa eyelineria vielä tänne alle. Siitä tuli niin hyvä. Ja nyt mulla on ihan pakko kuitenkin vähän vielä kaikkien näiden poskipunien lisäksi saada se ihan se täydellisen tulos. Eli tällä Clinicin ehkä eniten käyttämällä poskipunalla, eli 101 A Glow. Tää on semmonen niinku universaali sävy, että mun mielestä tää niinku toimii ihan niinku kaikille. Ja tässä on tavallaan aurinkopuutari ja poskipunan ominaisuus. Ja nyt näyttää, että tuli ihan hitsisti, mutta ei tullut, kun tähän vielä puuterit laittaa ja valohohteet. Sillä tuli se viimeinen sipaus. Tää on hullua, mutta mä en tiedä miten te, mutta mä kerrostan aina todella monia poskipunia ja aurinkopuutareita. Aina. Mulle ei yksi poskipuna riitä. Mikä yksi aurinko? Sitten ripset. Kuinka monta vuotta mä oon käyttänyt L'Orealin, Maybellinin, Lancomen ripsareita. Enkä vieläkään vaihtanut muihin. Nää on vaan parhaita. Nyt mä laitan tätä tässä taas. Mutta kattokaa, tällä harjalla tulee niin runsaat ja pitkät ja näyttävät ripsit. Niistä tulee vaan niin runsaat ja pitkät, mustat ja intensiiviset. Sitten on aika, mä laitan aina puutarista vastaan vikana valokohdetta. Kerlainin tällainen 02 Clear Light -puutari. Tää tuoksuu muuten niille puutarihelmille. Tää on tämmönen. Mä oon tätä käyttänyt nyt aivan hulluna, koska tää on semmonen mihin voi luottaa ja tää on niin hyvä. Tasoittaa noi kiillot. Eli naama kiillä ja antaa semmosen samettisen hehkun ja tuntuu, että iho hengittää. Sitten hei, ihan oikeesti hirvittävän hyvä on Essensen Crystal Power tämmönen highlighter. Mun mielestä toi huippu tubettaja kosmetiikka kuruttaa tikin kehui tätä. Otaskaa, kun mä nyt tätä täällä sitten viimeisteli vielä meikin aivan ihanalla torinosävyllä, niin Joe Plascon. Tää toi ihanaa pirteyttä tähän. Ja jotta näytetään vielä iltarutiinit, niin tietenkin puhdistus. Sitten Clinicilta on tullut tämmönen ihonhoitovoide, jossa on kaksi tällaista tuotetta. Niin tän sanotaan oikeasti niin kuin kiinteyttävän. Ja vaikka nyt mä sanon, että mun kaksoisleuka ei lähde ikinä mihinkään, on hyvä näistä, nää ennaltaehkäisee ja myös pitää sen tilanteen kurissa. Ja jos ei vielä ole niitä kaksoisleukoa, niin sitten varsinkin. Mutta tää on ollut todella miellyttävä, ihon tykännyt tästä hirveesti. Mun iltarutiineihin kuuluu aina tällä hetkellä. Täällä taas purkit lentelee. Estee Lauderin SY-voide. Sitten tää seerumipäli, joka vähentää punotusta ja ärsytystä. Ja sitten vielä tää Advanced Night Repair. Koska okei, te näette miltä mun iho näytti ja mun meikkiä, mutta mulla ei ole mitään hormonaalisia näppyjä eikä mitään semmosia epäpuhtauksia, kun mä oon käyttänyt näitä intensiivisesti tosi pitkään. Ja siksi ette olekaan nähnyt mitään kuukauden suosikki ihonhoitotuotteita ynnä muita, kun mä oon koko ajan käyttänyt samoja. Tällaisia tuotteita tällä kertaa, tällainen meikki tuli, tämmönen arkimeikki. Ja niin laitan tän vielä blogiin ja sinne vähän kuvaa näistä tuotteista, niin näette vielä paremmin. Kiitos kun katsoitte ja toivottavasti ei ollut armottoman pitkä tai kovin tylsää. Ja heittäkää kysymyksiä alle, jos joku tuote kiinnostaa, niin annan vielä enemmän infoa. Moi moi!